oon niinku kaiken sanonut. Mä oon varoittanut kansalaisia, mä oon varoittanut poliitikkoja, mä oon varoittanut viranomaisia. Morjes. Se on 2. päivä huhtikuuta. Joo, on aika pitkällä kevät. 14,5 astetta näyttää nyt auton mittari tuossa lämmintä ja mitä tää on ilta 6 kello vähän reilu. Parhaillaan näytti tänään tuossa jotain 17 auton mittari. Joo, ei varmaan enää kannata lähteä jääteille ajelemaan. Ajattelin, että ensi viikonloppuna vielä viimeiset ajat. Niin, se on luvannut kyllä yöpakkasia. Lähtisikään. Joo, ei kannata nyt lähteä. No sivutiet aika karmeessa kunnossa, kun ne on routa sulanut niin upottaa. Joo, onko katsojilla siellä ideoita, aiheita, mistä tekis video, mistä puhuis tai voisi tehdä ihan kunnolla niitä videoita, ettei pelkästään puhu, vaan käykö jossakin, esitteleekö jotain juttuja vai mitään. Totta kai tämähän on ollut aika pitkälle tää mun kanavani, poliittinen kanava, ja se on ollut politiikkaa ja sitä on seurattu jonnin verran, mutta nyt tuntuu niinku, että seuraan tosi tarkasti mitä tuolla maailmalla tapahtuu Telegramin kautta, mutta on parempi kuin ei ota mitään kantaa, koska on niin ristiriitaista tietoa. Tuolla on muun muassa Venäjään ja USA:n Trumpin lausuntoihin liittyen ja moniin muihin juttuihin liittyen, niin on paljon kaikenlaisia, niin kuin luotettavillekin kanavilla kaiken näköistä ollut. Jos siitä niinku äkkipikaisesti lähtee tekemään niinku juttuja, niin se muuttuu. Huomannut, että muuttuu aika paljon, ja Venäjän ulkoministeriön Peskov aina niinku on puuttunut monta kertaa siihen, että ei ollut tarve niinku tuoda esille, että tämmönen ja tämmönen asia ei pidä paikkaansa niistä huhuillaan, että varmaan tarkoituksellista propagandaa joka suuntaan, ja jokainen taho yrittää vaikuttaa sillä tavalla, että laitetaan perättömiä juttuja liikenteeseen sekä sitten niinku, että niissä on niinku totuuspohjaa, mutta sitten maustetaan niitä, ja muutenkin tuo politikointi, niin en oikeastaan halua. Mä oon niinku kaiken sanonut. Mä oon varoittanut kansalaisia, mä oon varoittanut poliitikkoja, mä oon varoittanut viranomaisia. Mä oon niinku tavallaan kaikki on tullut sanottua, ei mun tarvi enää lällätellä. Eikä mun tehtävä on niinku hakea ketään niinku vastuuseenkaan. Mä oon ite ollut poliitikko ja mä oon nähnyt asiat tietyllä tavalla ja jotkut toiset on nähnyt toisella tavalla. Se, että kenen eduksi tai kenen sanomiset on sitten totta ja ne kääntyy siihen, että joku sinä olit oikeassa ja tuo ei ollut oikeassa. Mitä sitten? Mä olin, silloin kun mulla on ollut mandaattia, niin mä oon silloin sanonut, ja jos ne pitää paikkansa tänä päivänä huomataan, että kyllä olit oikeassa, niin se on ok, että ei mua niinku kiinnosta niinku enää lähteä niitä lällättelemään. Nythän niinku meidän pitäisi vaan laittaa asiat niinku toimia, niinku, vaikka ollaankin tehty virheitä, niin silti niinku nyt korjata tilanne. Ja totta kai niinku, kun on syyllistytty laittomuuksiin, niin se on sitten toinen asia. Ne, ketkä on niinku syyllistynyt laittomuuksiin, niin niiden pitäisi nyt itse niinku nöyränä tulla esiin ja myöntää se. Ja punnita ainakin se, että kenellä on vastuunpaikka ja kenellä ei. Että politiikka on niinku mun puolesta niinku tällä kohtaa, haluaisin niinku mennä eteenpäin enkä kaivella hirveästi vanhoja
niin se on muiden tehtävä kaivella niitä vanhoja. Ei oikeastaan niinkään poliitikon. Totta kai poliitikotkin yrittää kaivella vanhoja vaikuttaakseen sitten tulevaankin, mutta mä oon mulla on urheilijataustaa myös, niin urheilussa tuli koettua se, että jos sä jäät voimanostajana, kun siinä on 3 lajia, on jalkakyykky, penkkipunnerus ja maastanousto. Jos sulla jalkakyykky menee huonosti tai joku jää siinä kaiveleen, niin jos sä jäät sitä murehtimaan siinä, niin se on kaikki siitä seuraavista lajista pois. Et pitää keskittyä olennaiseen, unohtaa se, vaikka menikin munilleen vähän. Sitten kisan jälkeen voi pohtia niitä vähän, että mitä tehdään toisin seuraavan kerran, kun mennään lavalle. Että keskittyy olennaiseen, se on se juttu. Että jotkut on varmaan ihmetellyt, että miksi Ano on välillä hiljaa, että miksi ei tuu mitään. Niin tää on se mun tapa toimia, että en mä jaksa päivästä toiseen ulista niitä vanhoja juttuja. Että totta kai meillä yhteiskunnassa on erilaisia ihmisiä erilaisissa rooleissa. Ja tietyille ihmisille kuuluu se, että pitää vähän kaivella vanhoja. Mutta mä haluaisin keskittyä siihen, että lähdettäisiin eteenpäin menemään. Eteenpäin. Ja totta kai siinä kohtaa, kun mietitään sitä, että mitä tehtäisiin jatkossa ei toisteta niitä virheitä, niin siinä voi kaivella vähän vanhoja. Mutta jos me lähdetään koko aika syyttämään ja poliitikko lähtee syyttämään, niin jaksaako sitä kukaan paskaakaan kuunnella semmoista enää, että en tiedä. Mutta laittakaa kommentteja, mistä aiheesta tekisi videoita tai kysymyksiä, niin mä vastaan niihin kysymyksiin sitten. Ja ehkä siitä syntyy sitten keskustelua. Semmoisia kysytty paljon tuossa eri kanavien kautta, että mä koen, että joillakin ihmisillä on hirmuinen ongelma se, mitä mä oon aikaisemmin sanonut, niin kysyy sitä, että onko maapallo litteä. No, te ketkä kysytte semmosia asioita, niin te varmaan tiedätte mun kannan siitä, että onko tämmöistä palloa edes olemassa, niin miettikää itse sitä hommaa, että litistelkää vaikka ilmapalloja ja miettikää semmosia asioita. Ei mielellään tuommoisia kysymyksiä. Tai tietenkin hölmötään kysyä mitä vaan, mutta ihan semmosia järkeviä kysymyksiä pyydän. Joo. Mutta näillä puheilla niin palataan seuraavilla videoilla. Morjes!